Okei, eli mä oon Järven Leevi ja mä edustan Botnia Vikingsia tässä haastattelussa. Ja mä opiskelen Kajaanissa eSports Business -linjalla tuolla pohjoisessa Kainuussa. Esportti on kilpapelaamista, sille lyhyesti sanottuna, eli tietokoneella tai konsolilla pelataan kilpaa toisiamme vastaan ja koitetaan pärjätä mahdollisimman hyvin. Botnia Vikings on siis eteläpohjanmaalainen organisaatio, eSport-organisaatio, ja me ollaan organisaatio, joka yrittää tuoda nuoria pelaajia ja antaa niille mahdollisuuksia päästä pelaamaan organisaatioiden alle. Ja koitetaan mahdollisimman hyvin niin kun edistää nuorien asemaa tässä eSportissa ja tuoda niille niitä mahdollisuuksia. Yhä niin kun enemmän ja enemmän ihmiset tajuaa, mistä puhutaan ja tietää, mitä tarkoitetaan, kun puhutaan eSportsista. Mutta sitten taas ollaan me aika pieniä tekijöitä maailman mittakaavassa. Että kyllä maailmalla niin kun, ja varsinkin Jenkeissä niin on isossa osassa. Ja sitten sehän on totta, että nyt muistaakseni viime vuoden puolella niin meni ensimmäistä kertaa miljardi niin kuin revenuessa rikki. Elikkä ollaan niin kuin aika isoja tekijöitä kyllä ihan bisneskentällä, mutta Suomi vastaa muu maailma niin aika pieniä vielä. Suurimmat ja eniten käytetyt niin yhteistyökumppanuuksissa esimerkiksi pelaajilla on pelipaidat, kun ne menee johonkin turnaukseen, niin niiden logojen käyttäminen, erilaisten tuotteiden esille tuonti striimeissä ja sitten varmasti niin kuin muitakin yhteistyökumppanuuksia, mainosvideoita ja vastaavia. Nämä kolme asiaa on ainakin semmoisia, mitkä niin kuin itsellä on ollut paljon käytössä ja mitä tulee niin kuin mieleen, että mitä monet käyttää. Jos joku yritys, joka ei ole ennen eSportsissa ollut mukana eikä välttämättä, tai on ehkä semmoinen perinteinen yritys, niin pystyy niin kuin boostaamaan sitä omaa näkyvyyttä varmasti sillä, että lähtee uuteen asiaan mukaan. Yleensä kaikki turnaukset ja pelit ja liigat ja vastaavat, niin ne striimataan. Ja kuka tahansa pystyy mistä tahansa katsomaan, että se on niin kuin helppo seurattava. Ja sitten siinä on myöskin se, että vielä tässä vaiheessa niin kaikki on ilmasta, että mikään ei ole maksumuurin takana. Niin normaaliin urheiluun verrattuna, niin eSportsilla on siinä aika iso etu, että ei ole maksukanavia, mistä pitäisi, tai kuukausimaksullisia palveluita, mistä pitäisi maksaa. Et mä uskon, että näiden niin kuin kombo on se, mikä tekee eSportsista niin kuin hauskaa seurattavaa. Räjähdysmäinen nousu tapahtunut niin kuin viimeisen 2-3 vuoden aikana. Ja sille ei oikeastaan näy loppua, että niin kun koko ajan vaan tulee uusia ihmisiä ja yrityksiä ja pelaajia ja yleisöjä mukaan tähän hommaan. Ja sen kautta sitten yrityksilläkin on varmasti niin kun ideana aina olla mahdollisimman näkyvä joka paikassa. Niin eSports on siitä hyvä, että sille niin kun saavutetaan helposti näkyvyyttä monessa eri paikassa. Ja eikä mulla muuta. Muistakaa pelata paljon.